No niin. Live-lähetys YPSin kanavalla käynnissä. Nyt ei voi enää pelleillä, kun on vettävä tosissa. 0 katsoja. On vähän positiivista. Thank you.
Thank you.
Thank you.
hengästysreiniä. Thank you.
Tulee tuosta. Thank you.
Katotko vähän flippailta? Pekka, kato. Vähän flippailta. Flippejä täällä. Juha, eikö sä voisi tulla meidän joukkueeseen nelospelaajaksi? Thank you.
asennetaan sitten se, jos semmoinen tuolta vähän tästä jossakin asennossa vaan, että sä liikut siihen palloon ja oot niin oikeasti elinasennetaan se hyvin tapaa. Ja sulla on kuusamista, että sielläkin tämmöisiä aika pystyssä on. Mutta tää meni tosi matalalle sinne. Kämmenä läski.
niinku Mikke, mutta... Ja niin, ja Juha Rossus. Rossus. Ja Pekka. Juha Rossus liikkuu, filmisessa liikkuu, kun on ihan miten se kynä ape, suu sinkkää. Niin, hyvä. Ja Pekka on. Yksi on tykännyt nolla kattoja. Ja vähän jokkaan
tulee pikkuinen paljon. No lyhyenä sitten. Yeah.
Tämä on nolla katsoja, yksi tykkäys. Thank you.
Thank you.
liian paljon jääkin paalalla. Softi olet pelannut aina pelaa sähköisesti kännissä. Tuntuu se jo semmoinen, että mulla ei tuossa ole hänet suoraan tietysti, niin sahti ei ole kyllä. Niin on hieman tuossa. Mutta se on tosi hyvä, että on melkein ajatellut niin konttumatta. Näin paljon yhtään. Väsyykö niille tuli jo? Enpä jaksa. Mä en voi tulla sitten tähän.